guys rock. Good morning, everybody. It's Friday morning now. It's Friday morning now. Good morning, everybody. Good morning, everybody. No niin, katsottapas nyt nämä vinyylit. Vinyylit uuden, eli siinä on sapaton Metallizer. Ja tämä on ihan uusi levy. On hienoja kyllä nämä vinyylit, ei voi muuta sanoa. Sitten on Edgain Space Police. Edgain-levyjä. Nuo kaksi on uusia. Olisiko 60 nyt taisi olla nämä kaksi yhteisen. Ja sitten Kirpputorilta otin Meiju Suvaasta. Ai Meiju. Lalalalalala. Joo, tiedä se. Vinyylikokoelma vaan kasvaa. Kasvaa, että sapaat on nyt minä varmaan homman kaikki. Kaikki vinyylinä ja näin poispäin. Siellä ne on. Tämä on kyllä... On mukava. Tämä on mukava harrastus minusta. Vinyylien kerran. Suosittelen kyllä kaikille. Kaikille, että jotka tykkää touhuta musiikkilevyjen kanssa ja tällainen. Tuommoinen julistekin tuli sitten Sapatonin levyn mukaan. Kummanin levyn mukana on tullut juliste, että tuo tuli edellisen ja ylempi tuli nyt. Tuossakin kahta tuota Edgain levy, niin on hieno. On hieno levy kyllä. Tuommoinen vihreä. Vihreä Edgain levy. Siitä se lähti. Edgain on tosiaan, se on saksalainen power metal yhtye tuo Edgain. Ja siltä kannattaa kuunnella Edgailta semmonen biisi kuin Wine Glory Opera. On muuten kova. Minä sanon, että siinä on kovaa. Kova kappale. Wine Glory Opera. Ja Sapatonihan on sitten ruotsalainen yhtye ja... Tiditititiri. Jaha, sehän on lauantai-aamu. Vittu, täällähän tullaa lunta. Täällähän sateella on taas lunta kuin Esterin persistä. Rappuset on ihan lumessa. Tämähän nyt on moni kysynyt tätä, että minkälainen tämä asuntohomma tässä on mulla. Niin se on semmonen, että mulla on oma sisäänkäänti, niin kuin näkyy tästä nyt. Eli tässä on ulko-ovi ja tuossa on väliovi ja sitten on minun kämppä. Kämppä, että tietä kun katsotaan nyt, niin siinä on ihan oma sissänkäti mulla talon piävyssä. Elikkä tämähän on pienkerrostalo tavallaan. Täällä on sitten muut rapuut. A ja B rappu. Tässä on ainut asunto tuossa koko talous. Tässä on ainut asunto koko talossa. No mitenkä sinä etelä jalkapystyssä kusaikset pitkin katuun? No niit. No. Bruno. Raahotupa. Raa, nyt pitää raahottua. Ootko piriä ottanut? Etkä piriä on mennyt aamusta heti ottanut. Se on vähän niinku rivitalossa. Se on hyvä kyllä tuo oma sisäänkäynti, niin siitä on helppo lähteä koiran kanssa. Ja se on vielä kun se on tulla se on sitten kun se on vielä tuolla talon piävyssä tuolla, niin on vähän muista tällä erillä, niin sillä itse möykätä, niin se ei kuulu ne potun touhut sieltä nuapureihin. Ja näin. Huomu kaffet hörvettää tuossa. Näin pois päin. Vittu, tää on pimme kuin Esterin persis.
Siellä ne on kaffet tippunut. Tämähän nyt pysäytetään, onko tänne radiota, niin ei oo tänne radiota, että ei oo ihan kunnossakaan vielä, että se on tuo flunssa homma. Vähän on se flunssa piedä vieläkin, niin ei tuota tänne kehto kaljotella, eikä tuota kehtois muutenkaan, että ei passo nyt liioitella niihin kaljahommiin kanssa, että tuossa tuli nyt joulun alla kuitenkin niin uutena vuotena ja noin, niin sitten viikonloppunakin, niin ei liikko. Semmosia minä olen ihmetellyt aina, jotka ryyppää niin kuin kaikki rahansa. Ne ryyppää vittu, ja sitten ne itkee, että kun ei ole ruokkoa. Laina vittu, että voi, kun ei ole ruokkaa rahaa nyt, mistäpä sais. Mä tullut lopatun elokuva suositteluun, niin kahtokkeepa semmonen elokuva kuin American Sniper. American Sniper, tuommon. Bradley Cooper näyttelee tuossa. Tuommoista Navy Sealsin ukosta kertoo, kun kenenkä oikein nimi on Chris Kyle. Wikipediasta kun katsoi, niin Chris Kyle oli yhdysvaltalainen Navy Seal erikoisjoukkeen kuulunut Yhdysvaltain armeijahistorian paras tarkka-ampuja. Hänen on vahvistettu ampuneen yli 160 ihmistä Irakissa vuosina 1999-2009. Palveluksen jälkeen Chris kirjoitti kaksi omaa elämäkerrottaa, American Sniper ja American Gun. Tykkäsin pitu hyvää elokuvaa, tuommoinen just mikä oikeasti tapahtunut, niin on vittu hyvä. Siinä pistetään nimittäin sniperillä kuule tuota Talibania nippuun tuossa elokuvassa.